Tällä videolla mä käyn 4 asiaa läpi PDGA-ratingista. Eli mikä on PDGA-rating, miten PDGA-rating muodostuu kierroksella, mitkä asiat vaikuttaa PDGA-ratingiin kierroksella ja miten se oma PDGA-rating sitten loppujen lopulta muodostuu. Tämä on semmoinen aihe, mistä tulee tosi paljon kysymyksiä niin aloittelevilta pelaajilta frisbeegolfissa kuin sitten myös jo pelaavilta. Eli PDGA-rating-järjestelmä. Ja mä käyn nyt 4 asiaa tässä läpi, jotka tuossa luettelin, niin toivon mukaan sit sulla on parempi käsitys siitä, että mikä tämä rating-järjestelmä on, miten se rating muodostuu ja muuta. Ja sen lisäksi tässä on sitten toinen video. Toivon mukaan mä saan julkaistua se heti, niin mä voin laittaa linkin johonkin tähän tai sitten sinne kommenttikenttään ja tuohon videon kuvaukseen, että miten sitten huomioida vaikka omaa luokkaa, kun ilmoittautuu kilpailuihin ja muuta tämmöistä, mikä on sitten tässä rating, mikä on yksi osa niin kuin tätä rating-järjestelmää tarkoitusta, että on eri luokkia, missä voi kilpailla. Mutta se video erikseen, nyt käydään nämä läpi. Eli asia 1. Mikä on PDGA-rating? No PDGA-rating on tämmöinen luku, millä määritellään pelaajan taitotaso. Vähän niin kuin, ei ole ihan vastaavia, mutta sama periaate on esimerkiksi shakissa on elo-rating-järjestelmä, golfissa on tasoitus, handicap-järjestelmä. Niitä käytetään vähän eri tavalla. No shakin elo-rating on saman tyylin, että siellä ollaan sitten listalla, että kenellä on hyvä rating ja kenellä ei. Mutta sitten golfissa se tasoitus taas, että sitä käytetään suoraan tuloksiin. Että varsinaisesti PDGA-ratingia ei käytetä tasoituksen antamiseen virallisissa kilpailussa. Sitä voidaan käyttää ehkä jossain vaikka niin kuin epävirallisissa kilpailussa, mutta muuten sitä ei niin kuin, sillä ehkä niin kuin tasoitus tulee periaatteessa siitä, että on tiettyjä luokkia, mihin voi osallistua. PDGA-rating on vaan yksilötasolla, eli sitten jos on vaikka on esimerkiksi, siis voi olla myös virallisia vaikka parikilpailuja, kuten SM-kisat tai MM-kisat, niin niistä ei tule ratingia, eli se on vain yksilöillä voi olla se ratingi. Sitten mikä on myös hyvä huomioida, niin nyt puhutaan siis PDGA-ratingista, että on olemassa esimerkiksi Metrics, Disc Golf Metrics-järjestelmällä on oma rating-systeemi, joka on mun käsittääkseni hyvin samankaltainen kuin PDGA-rating-systeemi, mutta niillä kahdella ei sinänsä ole mitään niin kuin tekemistä keskenään. Asia 2. Miten PDGA-rating muodostuu kierroksella? No tämä on semmoinen asia, mitä hyvin harva tietää, mutta melkein, tai siis tosi monella on hyvä käsitys siitä, että mitä se tarkoittaa. Se ihan tarkka kaava, miten se lasketaan se rating, niin sitä ei ole julkistettu, mutta mun mielestä on tärkeämpää ymmärtää se, että miten se rating muodostuu, kuin tietää se ihan tasan tarkka kaava. Eli helpoin ymmärrys on ymmärtää, että miten se muotoutuu, on se, että kun kaikki pelaajat ilmoittautuu kilpailuun, niin jos heillä on ratingi, oliko näin, että piti olla 8 kisakierrosta takana, niin sitten on tämmöinen propagaattori, eli sun ratingin perusteella siellä kisassa myös lasketaan sen kisan ratingit. Ja kaikki pelaajat, jotka on näitä propagaattoreita, niin heidän ratingit laitetaan siihen yhteen pottiin, ja sitten kun kilpailu on pelattu ja kierros on pelattu, niin sitten se jaetaan se potti niiden heittojen kesken, eli sitten ikään kuin sille heitolle tulee arvo, eli yhden heiton arvo on X määrä pistettä, niin sitten siitä tulee, sillä tavalla muodostuu sitten niin kuin kierroksen rating. Tämä on hyvin tämmöinen laaja kaava, että miten se muodostuu. Siinä on myös muitakin aspekteja, mutta tällä ajatuksella se niin kuin ymmärtää, että miten se rating muodostuu, eli siellä ei ole, niin kuin radalla ei periaatteessa ole merkitystä, että mikä se rata on, niin silti voi tulla ratingit. No sitten päästään niin kuin jatkamaan suoraan samalla asialla, eli kolmos asia, mitkä asiat vaikuttaa siihen PDGA-ratingiin siihen kierroksella. Eli sitten kun siellä pelataan,
niin kuin mä sanoin, niin radalle ei ole merkitystä, niin että jos on huono sää, yleinen harhaluulo jo kisaavilla pelaajilla on se, että jos on huono sää, niin sit sen takia saa jotenkin parempaa ratingia kuin muuten. Sinänsä joo, saa, mutta sillä sääolosuhteilla ei sinänsä ole merkitystä, kun niitä ratingeja arvioidaan, koska niin kuin sanottu, niin ne kaikki laitetaan yhteen pottiin ja jaetaan tulosten kesken. No silloin kun on huono sää, niin yleensä ne tulokset on huonompia, niin silloin periaatteessa saa parempaa ratingia huonolla säällä, eli samalla tuloksella voi saada paremman ratingin kuin hyvällä säällä. Niin tämä johtuu nimenomaan siitä sään tuomasta tulosvaihtelusta, eikä niinkään siitä, että pelataan ne tulokset ja nyt sitten annetaan joku sadelisä sinne niin, että saa 5 pistettä enemmän siitä tuloksesta kuin normaalisti saisi. Niin tämä on semmoinen asia, mikä on myös hyvä ymmärtää, että miten se rating muodostuu. Niin sillä sitten tosissaan näillä sääolosuhteilla sen takia myöskään radalla ei sinänsä ole väliä. Mitä vaikeampi rata, sen enemmän tulokset heittelee ja yleensä silloin vähemmän on sen yhden heiton arvo, koska tulokset on suurempia. Niin sen takia esimerkiksi jos puhutaan, että niin kuin helpolla radalla saa huonoa ratingia, niin se johtuu lähinnä siitä, että sitten myös vähän huonommat pelaajat pystyy pelata helpommin lähemmäs sitä samaa tulosta kuin ne kovat pelaajat. Jos on joku tosi helppo rata, niin maailman kovimmien pelaajien pitäisi pelata siitä joka väylältä 2, mutta sitten hyvin moni niin kuin vähän huonommistakin pelaajista pystyy samaan. Ja sen takia siellä sitten niin sanotusti voi tulla helpommalla radalla huonompaa ratingia. No sitten vielä 4. kohta siitä, miten se oma PDGA-rating muodostuu sit siinä kohtaa, kun on käynyt pelaamassa. No siinä PDGA-ratingiin lasketaan mukaan viimeisen 12 kuukauden ajalta 8 kierrosta. Jos ei ole 8 kierrosta, viimeisen 12 kuukauden, siis niin kun, jos ajatellaan, että sä oot pelannut pidempään, mutta sä et vuodessa pelaa niin paljon, että sinne tulee se 8 kierrosta, niin sitten se on 24 kuukautta taaksepäin, kunnes löytyy se 8 kierrosta. Sitä ennen kuin on 8 kierrosta, niin siis toki ratingi se tulee vaikka 1 kierroksesta, mutta noin lähtökohtaisesti sitten, että niin kun sulla on vaikka 3 vuoden takaa kierroksia, niin ne on jo pudonnut sun ratingista pois käytännössä. Ja viimeiset 25%, sit kun sulla on vähintään se 8 kierrosta takana, niin viimeiset 25%, eli 1/4, niin ne lasketaan tuplana. Eli tavallaan sieltä saa vähän semmoista etua, mutta se muodostuu enemmän niin kuin nykypäivän tason mukaan kuin sit aikaisemman tason mukaan. Sitten mä otan vielä tähän loppuun tämmöisen 5. kohdan bonuskysymyksen, miten sä arvioit sun oman ratingin, jos ei sulla ole vielä sitä. Esimerkiksi sä osallistut kilpailuun tai muuta. No, oma ratingin paras arviointi se, että sä etsit sieltä sun radalta, missä sä pelaat eniten, sä etsit virallisen kilpailun, mikä siellä on pelattu, ja katot minkälaisilla tuloksilla sieltä on saanut minkälaista ratingia. Älä vertaa sun parasta tulosta siihen, että silloin kun sä oot pelannut, mä silloin kerran pelasin tosi hyvän tuloksen, ja nyt se on se, mitä mä aina pelaan, erityisesti kilpailussa. Sä todennäköisesti et tule pelaamaan sun parasta kisatulosta siellä kilpailussa. Todennäköisesti se tulee olemaan huonompi. Se sitten viimeistään alkaa jännittämään siellä, kun sä kisaat. Vaikka ei tarvi. Siinä ei ole mitään jännitettä, erityisesti amatööritasolla. Ja toki, jos sä haluat pelaa varman päälle, että määrittelet, mikä se ratingi voisi tulevaisuudessa olla, niin sitten menee sen kannalta. Lähinnä tämä koskee sitä, että mihin luokkaan sitten voisi ilmoittautua, kun aloittelee kisaamista, että jos ei mene suoraan avoimen luokkaan, mihin voi osallistua ihan kuka vaan. Mutta mä teen tästä erillisen videon, että miten sä valitset luokan, missä pelata, ja toivon mukaan se tulee nyt tässä ihan heti, niin linkki on tossa tai jossain täällä videon tiedoissa. Okei, siinä oli vähän minkälainen on PDGA-ratingi, miten se muodostuu ja muuta. Toivon mukaan tästä oli sulle hyötyä, ja muista laittaa kanava tilaukseen, niin saat muutenkin hyvää frisbee golf videomatskua multa. Ilmoitukset aina niistä täällä YouTubessa. Thanks.